mitä hei? Mikä helpottaisi kotitalouksia kierrättämisessä? Toi on hirmu hyvä kysymys. Me ollaan tehty tutkimusta sekä kyselty kotitalouksilta, että sitten oltu täällä näiden kasojen äärellä kaivelemassa, mitä täällä on täällä materiaalijoukossa. Ja kotitaloukset tietysti niissä kyselyissä toivoo, että kierrättäminen olisi mahdollisimman helppoa. Ja joskus ne ongelmat siinä kierrättämisessä voi olla vaikka sellaisia, että ei ole tarpeeksi astioita, ne on liian täysiä. Tai sitten ne on niin likaisia, että niihin ei halua koskea ollenkaan. Ja ihan vaikka sellainenkin voisi motivoida, että edes tiedettäisiin, mitä merkitystä sillä omalla kierrättämisellä on. Ja me ollaan pyritty nyt sitten löytämään sellaisia keinoja, millä me saataisiin sitä tietoa liikkumaan sekä kotitalouksilta jäteyhtiöille, että jäteyhtiöiltä kotitalouksille. Koska onhan se nyt paljon kiinnostavampaa nähdä vaivaa siihen omaan kierrättämiseen, jos sitten tietää, että se itse lajiteltu lasipurkki menee jatkojalostukseen, että siitä tehdään uusia asioita.